mikä sen tyypin nimi nyt oliko? Mä muistan, että se oli Juha mutta... Mikä, mikä se Juha olikaan? Saari? Oliko se, Ei se ollut Saari. Mikä meidän liina ehdokkoon? Pitäis mukaan kaivaa oma YouTube esillä. <laughs> Mikäs sen nimi olikaan? Äh, Annika. Iltaa Juhalla striimillä pitkästä aikaa. Iltaa vaan. Mä yritän tässä etsiä, että mikä sen Ankap Piuhan nimi oli. Muomalta YouTube-kanavalta, koska mä en yhtään koskaan ikinä muista sen nimeä. Voitte samalla miettiä, että onko jotain muita ehdokkaita, mitä voisi käydä läpi nimiä. Itto siitä pitkä aika, kun mä oon tehnyt siitä videon viimeksi. Tossa. Juho. Juho Salo. Mä en muista, että se on joku Juha Saar, niin sieltä tuli näin teiltäkin vastaus. Juho Salo. Ai jättää, että sarman näkönä. Särmä. Ammattirakenneanalyysi. Jaa, Mikäs siinä? Toinen pirkamaalainen on Kapoli Joni-Petteri Kivistö. En tiedä, onko se ehdollinen kuulostaa tutulta nimeltä. Thomas Jefferson, totta kai. Vaalilupaukset. Omalle tontille saa rakentaa vapaammin. Tällä hetkellä kunta päättää, paljonko tontille saa rakentaa, jota meillä ei ole markkinaehtoista rakentamista. Kunnan aiheuttama keino, että ne asuntopula vuokria. Tiedät, että ainakaan piuha haluaisi rakentaa sinne jonkun tykistön. Et sit, jos joku rikkoo sitä non-aggression principlea, niin sit se voi ampua niitä sen tykäillä. En äänestä kuntaveroprosentin korotuksen puolesta. Oho, ylläri. Ei ruuhkamaksuja. Ei ole mitään ruuhkia. Ei, ei ole vaan ruuhkia. Tampereella ei ole ruuhkia. Nyt te tiedätte tekin siellä. Että ei siellä ei ole vaan ruuhkia vittu. Siellä vittu ei ole ruuhkia. Uskokaa jo. Koulukeittäjät ja oppilaat voivat keskenään miettiä ruokalistaansa. Olisikohan tähänkin joku liin ratkaisu? Että aina, aina kun ne tota, ne menee sen hihnalle, niin ne voi painaa jotain nappuloita eri kohtia ja sitten ne saa just mitä ne haluaa. Että et, siinä on semmoinen linjasto ja sitten se voi aina painaa eri numeroita, että tuleeko sulla perunoita, pastaa vai sitten tota, ä, quinoaa vai muuta. Että me voidaan antaa tämmöinen niinku, päätäntävalta niille. Et, voidaan kitkeä kaikki turha byrokratia siitä paikallisdemokratia. Ai niin, vittu, ei se vaan olla mahdollista. Ei Juho, Juho siitä tykkää. Mutta sen, takia se, niin, et, et siis sen takia sen pitäisi olla tämmöinen linjasto, missä kaikki voi, voi valita nappia painamalla yksilöt sit siellä, mitä ruokaa tulee. Liitoarvan papana on kyllä niin semmoinen, mitä mä en ole vähän aikaa kuullut. Tai joku semmoinen asia, että tota, mä en tiedä kuinka pitkään tämä on esiintynyt, mutta se on aina ollut sillä, että et joo, ne on heittänyt, ne on käynyt ne hipit laittaa sinne liitoon rovan papana, ne on Aha, mitäs meidän ankapiho? aina se haluaa tota lentokenttiä sulkemiseen, tää on tosiaan, tosi liinojattelu kyllä taas. Kuten kirjoitin terveysministeri. Jaha. No, oisinpa terveysministeri, joka saa Anka juhalta kirjaa. Pitkitystä kriisistä, kun tauti päästettiin maahan, niin ei tule tehdä liian radikaaleja toimia enää. Enää ei pidä. Mutta mut lentokentät olisi voinut sulkea. Okay. ongelmaa ongelma on siinä, että ihmiset alkavat nostamaan roskeksista maskeja naamalle. Mä laitan uudelleen. Maskipakon ongelma on siinä, että ihmiset alkavat nostamaan roskiksista maskeja naamalleen. Ei, ei ei, nyt, tai vieläkään ehkä, mit, mitä tuossa Ja, Aa, okei, okay, siellä. Se. Niin, kai sitten on. Mä vaan mietin, että kai, kai ihmiset sitten tekee näin. Joo. <laughs> ei käypää kyllä ongelma, ongelmat ihmiset alkavat poimia natseja maasta. Totta. Tai, tätä, se on pitää olla insinööri, että sä voit ajatella laatikon ulkopuolella asioita. Ulkona liikkumiskielto on absurdia, ja vapauksia liikaa. Sisätiloissa ne tartunnat tapahtuvat. Ja, ja että se liikkuu sisätiloihin? Ja, että ne voi liikkua sisätiloihin, niin pitää mennä ulos mä tiedä. Ihan villi, villi vaan. Suljetaan ennemmin turistirysät ja lennot kuin paikallisia liikuntasaleja. Samaa mieltä joo, tämän olla. Kondomeita muistaakseni saa jo yleisesti terveydenhuollon auloista. Hyvä joo. Ja lisäksi ne estävät tauteja. Mitä? Mikä tämä lisäys on? Just neljä estää tauteja kalliimmat ratkaisut eivät estä tauteja, eivät ole reiluja kaikille, koska kaikki eivät ehkäisyä tarvitse, niin varmaan ehkä kalliimmat ratkaisut tarkoittaa nyt siis tyyliin ehkäisypillereitä oletettavasti ja sitten kierrukkaa tämän tyylisiä. Ja siis se pitää paikkaa, se ei tosiaan estä niitä tauteja, mutta... Niin. Mä en nyt ehkä menisi siihen, että jos, jos niinku me tuota, subentoidaan ehkäisypillereitä, niin se automaattisesti lisäisi tautien leviämiseen. Et varmaan ne ihmiset on joka tapauksessa ollut valmiit käyttämään ehkäisypillereitä. <coughs> Jos henkilöllä on varaa ostaa burgeri, mutta ei kondomeita, niin kyse ei ole ehkäisyvälineiden puutteesta, vaan ja puutteesta. Ja jos siellä varaa ostaa burgeria tai kondomeita, niin tuskin seksi on siinä kohtaa elämää ykkösprioriteettia muutenkaan <laughs> vähän muuta kalenterista. Hyvä Juha. Se on enemmän henkilökohtainen tarve. Kyllä. Valitse ruoka tai seksi. Choose your destiny. Se <laughs> Pitäisikö huumeiden käyttäjällä puhtaat neulat? Lähtökohtaisesti jokaiset olisi maksaa itse omat harrastuksensa. Hienosti sanoi töihin kyllä. Jotkut vähän välillä har har harrastaa sitä, että ne piikittää herskaa ja sitten eihän tosiaan Juhokaa saa tota kunnalta rahaa ilmaseen polkupyörähuoltoon. Mutta väestössä on aikuisia lapsia, jotka eivät ymmärrä perushygieniaa. Ja se varmaan johtuu just ihan niin kuin siitä Juha. No sillä että ei mitä, Voisi samalla neulaa pistää koko ajan itteeni. Aa, hyvä, kiitos tiedosta. Ehkä siinä on kaksi asiaa. Yksi on se, että ne on valmiiksi mahdollisesti sellaisessa tilassa, että ne, ne vaan ottaa siunauksena kuoleman ja toinen, että tota. Niin ne mieluummin priorisoisi rahan käytön johonkin muuhun tyyliin. Ja mä en tiedä, mitä se muu voisi olla, mihin se raha käyttö mahdollisesti priorisoidaan. <coughs> Puhtainen neula yksikään jäistetty hiv yhteiskunnan yli 9000 neulan hinnan, joten on järkeä jakaa neuloja, kunnes parempi ratkaisu löydetään. me kaikki olemme panttivankeja ja toistelemme huolimattomuudella. tän jotenkin Juha hiffaa sit jollakin tasolla kuitenkin. Ja se siis taakalaisti munkin pointti siis politiikassa aina se on ihan turha tehdä semmoista nillittämispolitiikkaa, missä on, miksi ihmiset ei voi tehdä asioita oikein, koska olet, politiikka on sitä, että se järjestää sen ympäristö sillä että ihmiset toimii oikein. Eikö se tarvitsisi tarkoita siis sitä, että se tähtäät niitä aseilla, että se toimii oikein. Vaan siis se, jos, annat puhtaat neuloja ja sitten joku on sillä tavalla, että mä puhtaalla vai liikasella neulalla, no varmaan sillä puhtaalla neulalla versus, että sä teet jonkun valistuskampanjan sillä, että muistat hän aina kun vedät herskaa suoneen, niin käytä puhdasta neulaa. Niin en mä usko, että tämmöinen valistuskampanja mainos var välttämättä vähentäisi sitä käyttöä. <tuh> Suosittelen tähän jotain markkinaehtoisia ratkaisuja. <tuh> nyt olisi, nyt olisi, tässä on selkeästi markkinaehtoinen ratkaisu, niin on vilaukselta vaan näin, kun siellä luka, siellä on numeroita ja prosentteja. Tilastoissa vanhuksilla on selvästi eniten omaisuutta, asuvat väliemmin ja saavat erinäisiä taloudellisia etuoikeuksia, kuten ilmaisen kalastusluvan ja halvempia lippuja joka paikkaan. Sen lisäksi on päästy aikaisemmin eläkkeelle kuin mitä nykysukupolvelle luvataan, vaikka ovat aikanaan maksaneet 5 prosenttia eläkemaksua palkasta, kun nykytyössä käyvät maksavat 24,4 prosenttia eläkemaksua. Samaan aikaan työttömyys on räjähtänyt syntyvyys, laskenut nuoret asuvat jossain 20-34 kuutio, ja nyt pitäisi alkaa sijoittamaan nuoriin, ennen kuin koko maantalouskippa. Tässä oli kunnan kyllä tota, <tuh> <sukupolvivihaa> nyt. <tuh> Eikö Juha Salolla koskaan tullut mieleen, että myös vanhustakeskuudessa on hyvin erituloisia ihmisiä? Ei tietenkään. Katsotaan, kun Juho Salolla näkee pelkästään, ei ollenkaan nämä yksilöitä, eikö näkee yksilöitä, eikö... Äh, niin, jotain, joo. Joo, siinä oli paljon tekstiä. Ja siinä on myös verotuksesta lisää. Mitä? Öö, syntyvyys laskee verotus. Öö, logiikka varmaan tekee, että menee huonosti taloudellisesti, koska verotus niin tota. Sen takia. Öö, väkeä voi tarvittaessa vähentää huvituslaitoksissa, kun se on teatterissa, joka voi myös toimia markkinaehtoisemmin me tiedetään, niin taide ja teatteri ja kulttuuri just semmoista, mikä aina toimii eri, niin se tulee tosi laadukasta markkinaehtoisesta tota teatterista taiteesta aina jatkuvasti. Sen, sen takia sitä ei, sitä ei, missään maassa, jossa se on laitettu toimimaan markkinaehtoisesti, päädy kuitenkin säätiön rahoittamaksi. Terveydenhuolto ja kouluihin ei, ei tule koskea. mitä tää on? Eikö, koululaiskin koululaisetkin voisi vain itse oppia asiansa? Miksi tarvii koulua? Siihen ei ole liian ajattelua nyt tää. Miksi nämä pitää kutittaa niin paljon? Ei me anka pihua myös sitä mieltä, että kristilliset perinteet on hyvä asia. Jaa. Kristillisessä on pieni vaiva ja, hinta, vaiva ja, hinta, siitä, että mitä muuta sen tilalle voisi tulla. Öö... Varsinkin kun otetaan huomioon, mitä poliittisen korrektiuden kulttuuri on muuttunut yhä sakemmaksi. Sen tilalle voi tulla ei-kristillisyyttä esim. Tiedonpojat ja subipiirit eivät ota pois yksilöllistä ajattelua ja oman puolun hakemista, mutta tuovat referenssia siihen, mikä koettiin toimivaksi sata vuotta sitten. Mitä tällä lause tarkoittaa? Tiernapojat ja suviverrat toivat referenssia siihen, mikä koettiin toimivaksi sata vuotta sitten. Okei. Okay. Toivoisin, että keskityttäisiin hyvän ja pahan tiedon konseptiin. Mitä? Okei. Okay. Yksilön valintaan ja vapauteen sekä siihen, mitä Luther yritti kertoa uskonnoista. <coughs> Luetta näitä vastauksia, mulla vielä, mulla on vielä epäselvämpää, mitä, mitä tuo Juho Salo on tästä mieltä. Hyvä ja paha tieto, kyllä. Kiinnostaa tietää, mitä on Juho mielestä hyvä tai paha tieto. Miksi ruotsin kieltä pitää opettaa maksuttomasti, mutta ajokortti pitää ostaa itse? Eikö ajokartilla saisi paremmin töitä? aina ajattelee laatikon ulkopuolelta. Mm. Täällä on Tampereella ollut tämmöinen kysymys. Lausuntasuojan paikallinen asiantuntemus menetetään, kun palvelut muuttuvat sote-uudistuksen myötä maakunnan järjestettäviksi. Minkä tuosta ajatellut just nimenomaan Tampereella. En tiedä, en usko. Kyllä ammattilaiset hoitaa. Okei. Okay. Kuntani pärjäsi hyvin ilman maahanmuuttoa. Riippuu maahanmuutosta. Mm korkeakoulutetut japanilaiset, intialaiset ja saksalaiset ynnä muut sellaista, mikä ei, ettei tuovat osaamista teknologiasektorilla. Mutta valtion harjoittama sosiaaliturvalla rahoitettu maahanmuutto tuo kaupungilla vaan kuluja. Tampereen työttömyys on jo ennestään korkea. Maahanmuuton pitäisi siis perustua työhön tai sitten pitäisi olla valmiiksi taloudellisesti riippumaton miljonääri. Nämä on myös mielenkiintoisia, kun puhutaan, että maahanmuuton pitäisi perustua työhön, siis se perustuu työhön. Mä en tiedä, onko koskaan tutustunut niihin kaikkiin vaatimuksiin, mitä on siis siitä, että jos sä muutat Suomeen, mistä tahansa muodossa niin tuut. Että siis, mä, mä, en, mä, en, mä en ole koskaan ymmärtänyt tätä. Että siis, se on vaatimuksena. Että tota, joo. Suosittelen, että miljonääriä houkutellaan Tampereella. Finlayson oli miljonääri. Hieno mies. Yle määritä kysymyksiä. Tarkentaa. Nykyisellä on tuloraja perheydistämiseen joo, niitä on hyvin paljon tullut lisää ja lisää, mutta tota... Tämä on aina vähän se, että No, mun fiilis on se, että, tiiä, että se, kun joku tulee tuolta jostain, niin se vaan tulee tonne rajalle ja sanoo asylym ja sit sen jälkeen se saa viisi tonnia kuussa ja sit silloin ne kultahampaat ja jotain. On no, tämmönen fiilis mulla tästä asiasta. Olisiko kuntavaali? enttiä? Äh, ehkä, en tiedä. Käännän vielä vaalikonetta läpi. Aha, Brighttime, no niin. Jos tapahtuma ei toteudu ilman kunnan varoja ja liputusta. Aha, okei. Okay. <laughs> Mä en tiedä, mistä tämä kunnan varoja ilmestyi tänne yhtäkkiä. Tai miten niinku, liputusta. Kyllä se, kyllä se varmaan toteutuu ilman liputustakin, kyllä. Se ei kiinnostaa kiinnosta ihmisiä tarpeeksi, ollakseen tärkeää. Tästä liputus on kyllä näköjään ihan vitun, vitun tota vaikuttava. Siis niin kuin, et, et, et jos kunta ei liputa, niin kelatkaa Pride edes tapahdu sillä lailla. Ihmisiä enää kiinnosta Prides kunnalle ja niitä lippuja. Tämän lisäksi Tampereen lippu on kauniimpi ja sopii sinistä taivasta vasten kaupungitalo edustalla paremmin. Selvä homma. Kääntää sitä niin vältää myös keskusteluilta, että mitä muita järjestölippuja pitäisi käyttää. Se, se oikein on järjestölippu. Se on tota, sateenkaarilippu on yleisempi kuin vain järjestölippu. <coughs> Mutta joo. Tampereen ja ra raitiotieverkon nopea laintamia ja kaupungin kaikkien muiden liikennehankkeiden edellä. Katsotaan, kun raitiovaunu käy ja kukkuu. tulisiko käydä maksutonta joukkoliikennettä. Puiston penkki on ilmainen, koetko ne siistiäksi ja viihtyisiksi ja minäkään? Hyvä Juha. Että... Tässä meillä on myös esimerkkejä äärimmäisen hienosta yksityistämisestä esimerkiksi brittien suunnalla ne no, on no, no, äärimmäisä no, no, äärimmäisen viihtyisiä ja siistejä. <tri> mm. <tri> vastaarisia käyttäytymisohjeet. Joksenkin eri mieltä. Ei kiinnosta semantiikka tällä haavaa. Mä en tiedä, mitä semantiikalla tarkoitetaan. Yleensä tarkoittaa sitä, että puhutaan siitä, mitä joku sana tarkoittaa niinku tarkemmin, mutta... Ja totta kai sä oot vahva johtajana, aika. Asioiden laittaminen kuntoon on kompromissi. Politiikassa tarvitaan viisautta, kokonaiskuvaa, ymmärrystä koko yhteiskunnasta ja peliteoriasta. Totta kai peliteoriasta. Ymmärrystä, miten yksilö näkee ja kokee järjestelmää ja motivoituu siinä. Dynaamiset vaikutukset. Oho. Parhaiten tämä onnistuu, jos asian sisäistäneet ihmiset ovat tekemässä näitä päätöksiä, sillä muuten politiikka on täynnä kuorohuutoa. Missä penätään vain rahaa omalle eturyhmälleen rakentamatta itse systeemiä lainkaan reiluksi, niin tee asioita. Kuitenkin jonkun pitää olla vahva. Muuten politiikasta tulee takin kääntelyä ja lupausten peruuttamista. Ei pidä kuitenkaan olla niin vahva, että hukkaa metsän puilta. Pitää valita, mikä on niin perintärkeää, että siitä pitää puolustaa ja mikä on triviaalia. Kato ehdokas on. Tämä on tota... perussuomalaisissa nykyään, Juhosalo. Tämä on vaan siis tota sen takia, kun toi olla käsitelty Juho Salon videoita aikaisemmin tässä striimissä. Sillä oli semmosia tota, liinvaltio näkemyksiä ja kaikkea muuta. Ja siis niin kuin, käytännössä semmosia näkemyksiä. Tota... Tässä on ainakin yksi video tuolta menneisyydestä. En muista, oliko hyvä video, mutta ottakaa siitä. Mitä muita ehdokkaita?